Moi kaikki ja tervetuloa mun ensimmäiseen pitkään videoon. Eli tää on siis kepparivideo, eli mä ratsastan tässä mun kepparilla ja me mennään vaan ihan alkukäyntejä ja mä halusin mennä pitkät alkukäynnit, koska Churro eli mun keppari ei ole ollut pitkään aikaan liikutuksessa. Ja mutta mä en ottanut hirveästi pätkää kun me käveltiin, mutta se ei oikeastaan haittaa. Niin pääsee niin kuin silleen videon pariin. Niinku silleen. Jos tiedät mitä tarkoitan. Mutta joo. Ja niin. Ja tässä me alettiin ottaa sitten ihan vaan pikkasen ravia. Ja me tehtiin Churron kanssa tässä pätkässä todella paljon voltteja. Ja sitten ihan vaan ravailtiin pitkillä ohjilla. Mä en halunnut vetää sitä mitään ihan hirveän isoa treeniä, koska Churro ei oo ollut siis pitkään aikaan liikutuksessa, mutta joo. Eli tässä klipissä me aloitettiin ottaa jo laukkaa, mutta ennen tätä me otettiin kyllä välikäynnit. Mutta joo, Churron laukka oli semmonen ihan hyvä ja semmonen tasainen tänään, mutta yleensä se on semmonen ensimmäinen. Ja sitten lisää laukkaklippejä, eli me laukattiin aika paljon, koska kun mä mennään esseitä, niin mä tykkään laukata paljon. Mutta tässä mentiin toisessa suunnassa. Siinä vähän jumitti, mutta pääsimme kyllä laukkaan. Ja vasemmassa suunnassa Churrolla on vähän vaikeampi laukata, eli me vielä silleen koitetaan olla parempia siinä, mutta joo. Mutta sitten tässä me otettiin taas käyntiä. Me otettiin käyntiä. Eli joo. Ja Churro oli silleen todella kiva. Ja silleen ei hirveän laiska, mutta se tuntui kyllä pikkasen laiska. Parilla esseellä se otti vähän käyntiin. Siinä justiinsa kuulitte, kun Churro pikkasen näki jotain, mä en oikein tiedä mitä, mutta joo, me ollaan vielä tässä otettiin vielä käyntiä, koska käynti on todella
silleen hyvä ottaa silleen niinku välikäynnit. Mutta sitten tässä me alettiin mennä puomme ja me mentiin laukassa tässä puomme ja joo, yksi puomi, niin se kampastui siihen aika pahasti, mutta mä katoin sen jalat sen jälkeen, mutta mä en ottanut siitä videota, niin joo, eli joo. Eli tässä me siis otettiin taas käyntiä. Ei otettukaan. Mutta joo. Mä en oikein muista, mitä me tehtiin näissä klipeissä. Mutta joo, siinä me mentiin puomiin. Ja tänne tästä. Okei. Mutta ja sitten te saatte vähän parempaa tämmöstä. Ja siinä tuli laukanvaihto ja suunnanvaihto. Ja. Siinä näitte pikkasen kun churro pikkasen kompasteli, mutta sitten mä siis laitan pikkasen isommaksi ja siis joo. Pikkasen iso hyppy, mutta sitten me mentiin takas käyntiin ja me käveltiin sillä niinku, no sanottaisiko minuutti ehkä, mut me mentiin molempiin suuntiin ja siis sitten isoni taas este ja joo.
tässä yhdessä kohtaa oli pikkasen spicy-moodilla, mutta sitten mä korensin esteen taas. Ja ekalla kerralla se churro tiputti sen, mut sitten se pelästyi. ja. Sitten me päätettiin kokeilla uudestaan. Ja joo, tästä tuli kielto. Ja ekalla, tässä on hyvä kohta. Joo, mä tipun. Mutta tässä sit onnistui paremmin. Siinä tuli todella hieno hyppy churrolta, mutta tässä me mentiin sitten loppukäynneille maastoon. Ja joo, se oli aika kiva, mutta sitten me nähtiin tämmönen kissa. Ja joo. Kissa. Sä nyt taas pelästyit. Se on kissa. Jotain hän pelästyi. En tiedä mitä. Eli joo, siinä äsken tipuin, mutta joo, mä oon ihan okei, ei sattunut hirveästi. Mut sitten me rauhoitettiin ja tän churro rauhoittu. Ja niin, churro oli loppukäynnillä todella kiva, mutta moikka!